Extreme Levi Compact. Oisko midi? Onko vähän enemmän niinku temppua tiiäks? Joo, Arne Ode edellä. Slope. Uusi slope. Uudistettu tänään avattu, kun oli Tornari Grand Opening. Ihan sairas. Ai niin, tänään avattiin myös uudet vaneerinokat. Ne on ihan crazy, se iso on ihan sairaan hyvä. Ja mulchilandi voi paiskaa vaikka mitä temppuilla. Tullaan kivikorille. Yeah. Pikku break check jo. Ja hemolle lisää. Nyt oli hyvä. Ai, veri vähän vanhaa. Vedetään vaneerinokat. Me voidaan tiedäkö silleen... Joo, tänne on tosiaan tänään, tai aikaisemmin jo tehty uudet vaneerinokat, jossa on mulchilandi. Niin tohon alas, niin mennään ajan nyt ne. Se iso nokka on aika iso. Ihan niinku maailmanluokan hyppyri. Joo, kyllä se vähän jännitti ekalla kerralla ajaa. Joo. Joo. Yeah, on se kyllä iso ja ihan saakelin hyvä. Tosi mukava, todella mukava. Kuvaaks tää Elva? On toi toinen forkin, toi... Joo. Toi... Pääsit YouTube-videolle? Joo. Jaa, se on kyllä niin maukas. Oh-oh. Ai, meidät on löydetty. Oh-oh, tulikohan ne meitä varten? Mitäpä veikkaa? No totta kai. Tietää, että mä oon Keravalta. Miettiänsä teille on... Voiks tulla? Oh! Hitto, että meni pitkällä.